Hei! Mä ajattelin ottaa tämmösen, nyt on tullut kommentteja ja kysymyksiä sähköpostiin tosi paljon mun videoista, niin kirjoitin ne ylös sitten ja luen ne tästä paperilta, se on helpompaa. Sitten ihan muuta vielä, että ennen kuin aloitetaan tää kysymyspostaus, niin ihan muutakin vielä mitä on tapahtumassa tai mitä tapahtuu. Tosiaan 25. elokuuta me mennään tuuriin. Ostan sieltä varmaan kaikkia vaatteita ja kaikkea. Ja sitten mulla on ensi tiistaina on Nooren kouluvalmennus. Ja sinne Ikella. Se on mun rakas pikkuponi. Sitten nyt aletaan, ei mulla oikein muuta oo. Sitten elokuussa mulla on myös vielä linssille. Tykkäänkin vielä. Mistä ostat vaatteesi? No mä ostan Kubuksesta, Ginasta, H&M:stä, välillä Intersportista, tai jos sieltä löytyy jotain kivoja. Sieltä just kaikki lökäreitä sieltä löytyy Intersportista. Tykkään sieltä lökäreitä ja kaikkia eniten. Se on ihanan kivan näköinen, piirrät paljon hymiöitä. Okei. Toinen nimesi Maria. Miten tutustuitte sun parhaan kaverin kanssa? No me niinku 4-5 vuotta sitten niinku huudeltiin toisillemme kaikki ihan outoa, että niinku se mun paras kaveri oli ärsyttänyt mun kavereita. Niin sit ne tuli niinku ärsyttää muakin, niin siitä sen jälkeen me tutustuttiin. Mitä meikkiä käytät? Voitko näyttää tässä videossa, mitä kuvaat, jos laitat tän sun postaukseen? Sen voin näyttää. En kuule paljon mitään. Olen myös, tässä tulee varmaan kohta meikkiä. Ja sit pulmatilaa päällä onko tänään pulmatilaa. Seurusteletko? Jos et, niin ootko seurustellut? En seurustellut tällä hetkellä, olen seurustellut. Sitten, ootko ollut ulkomailla? No jos ulkomailla on ollut Ruotsi ja Viro, niin olen. Ja Norja. Oletko homorasisti? En oo. Mistä sen net kautta? Jos koulussa homot hussailisi häiritsisi sinua. Ja kyllä se ehkä vähän häiritsi sille, että ei mitenkään silleen, hei mitä hämät. No ottaako mennä yksin kauppaan? Ei. Voitko tutustua ihmisen Facebookissa ja nähdä sen livenä? Riippuu vähän ihmisestä jotenkin. Jos se on joku semmonen ihan kiva ihminen, niin kyllä mä varmaan sit voisin. Ja kyllä mä haluan eka siihen niinku Facebookissa tutustua sillä hyvin ja et mä sit tiedän, että se on ja niin nyt jos mä en niinku tykkää siitä ihmisen persoonasta tai niinku siitä ihmisestä muutenkaan, niin en mä siitä
haluaisit nähdä ketään. Ja tuossa on vielä 2 kysymystä. Eipäs niin. Mut mä liian tähän väliin nyt lisään, koska mä varmaan otan vielä pari kyssäriä. Ja mulla on tuolla kaikki kysymykset on jo ylhäällä, mutta mä teen nää pätkistä. Haen ne kysymykset. Huolen ihana tutkan. Veri nukkuu täällä. Täällä oli, sit oli näitä hevosvaiheisia kysymyksiä tullut kans, niin joo. Sitten oli yksi silleen outo kysymys, et miksi puhut tolleen? Koska mun ääni on tällainen. Pitäisikö mun puhua näin? Niin tää on mun ääni. Mikä toi joo? Pois. Mä en ole hullu. Sitten alkaa näitä kysymyksiä taas tulemaan. Mikä on ihan... Tää on kysytty jo. Eipäs. Onpas. Tässä on pari. Miksi vitus vloggaat? No koska mä haluan vloggaa ja kertoa sieltä mun elämästä. Jäi tää. Mitä järkeä on tehdä videoita YouTubeen, kun eihän siitä itse hyödy sen verran kaikki ehkä saa katsojia ja tilaajia. Se on vaan, että tauspen kertoo ihmisille, joita ehkä kiinnostaa sun elämä, jos teet. Kiinnostaa kuunnella sun noita vloggailuja ja noin. Mä laitan kohti. Laitatko kohti karmeetun kalamaan? En puhuta. Tästä toi. En. Sitten sama ajatellen, oletko maistanut tupakkaa? Olen. Olen tai mun kaverilla. Yhdellä mahdollisuudella. Näin siis se oli minun veljen kaveri. Joskus 2 vuotta sitten. Ootko juonut alkoholia? Mä oon maistanut. Vanhemmilta. Olen saanut joskus maistaa. Jotain breezeria ja se on ihan superhyvää ja mä juon sitä välillä. No, en mä silleen, jos mä kyllä mä saan mua äidiltä näin maistaa välillä. Sitten mä taas, kun mä juon. Moi. Selität yhdessä videossa, että otat tänne suulikoron, missä se on ja milloin otat, jos otat. En oo vielä ottanut, tota varmaan näkyy, että ei ole suulikoria. Milloin otan, niin... 17. päivä. Elikkä enkä 6 päivänä.
Sitten täällä oli pari näitä kysymystä, että millä tallilla käyt? Mä käyn yhdellä yksityistallilla, missä sitten mun vuokrassa sitten Lapanikoulussa. On parasta. Eli siellä lempiratsastusmerkit. Kieferi, Kingsland, Herb, Schwarze, CRV. Mitäkin on sillä välillä. Voitko tehdä varustepostauksen? Kai mä voin, että siitä tulee niinku tarpeeksi hyvää. Tee se, teette! Tee se! Sori, mulla pakkaa aina. Haninu! Pyri, jos mä hippaan. Jos mä. Kun mä hippaan. Tässä on pipi. Mikä tallihan on paras kaikista? En mä tiedä. Mitä lemmikeitä sulla on? Mulla on... Sitten. Hevonen. No, mulla on 2 hevosta. Kuten muutama joskus. Niin, se on 2 hevosta. Slakkia. Suosikkihäppäräti. Ei mulla oo. Ei mulla oo. Inhottavin tapa typpua. On Suomen kuningatar. Sitten. Ai joo, se inhottavin tapa typpua oli pidät kun hevonen menee silleen ihan normaalisti tälleen jos suuntaan. Niin se vaan lähtee ja ja sit se jää sinne siitä juoksuun. Sitten se on mitä siellä mä joskus kerroin sitä. Mä en osaa sitä juttua. Miksi leijut rahalla? Missä videossa mä leijun rahalla? On Suomen kuningatar, Suomen kuningatar. Young money, cash money. Young money, cash money. Young money, cash money. Yo. Young money, cash money. Young money, cash money. Okay. Mitkä meikkimerkit, tai niinku meikkimerkit on parhaita? No mä tykkään Lumenesta, Isadorasta, Color Trendy, Maybelline, ja tällaisessa siis. No ihan perus. Pystyy. Mä en tykkää riimuista, se on jotenkin haastava. Siinä oli ehkä... Ai niin sellainen. Mitä vittua mä katoin? Ei tarvikaan muuta. Ei, mutta katot mun videon. Kato vaan toinenkin jos. Juu, tässä oli tää mun ihme kysymys. Joo. Kysymys ja vastaus. Ehkä. Moikka! Mä yritin saada sen vielä. Moikka!